En ole vähänkään tehnyt mistään vanhasta Little Stack Subsetista esittelyvideota, joten ajattelin, että tänään voisin tehdä. Ja ennen kuin aloitetaan, muistutan taas ystävällisesti, että kommentit, missä pinetään, että teitä on Little Stack Sub, poistetaan, koska mä olen 31-vuotias tällä hetkellä. Kuten näkyy. Ja silloin kun mä olin lapsi, niin Little Stack Subit näytti tämmöisiltä. Mut joo, tää on tosiaan vuodelta 1994, tää setti. Eli tää on yli 20 vuotta vanha. Elikkä tässä on nyt ihan ensin tää sen asumus. Eli se on tämmönen punainen aitaus. Ja sit tämmönen nurmikko. Ja tässä on tää portti. Ja sitten tämmönen heinäpaali. Siihen settiin kuuluu tämmöinen kaulan laitettava kello. Ja sitten se itse vasikka, niin se näyttää tältä. Eli se on tämmöinen laikukas. Ja se mitä tää tekee, on se, että kun sen päätä painaa, niin se heiluttaa häntänsä. Ja tämän kellon. Sä oot jätty pistetty sen kaulaan. Tällä lailla. Ja sitten se voi mennä tänne omaan pikkuaitauksensa ja se heinäpaali on nyt vähän vielä olla siellä iloisena. Ja se unohtui vielä, että täällä lukee mä en tiedä kuin hyvin se näkyy kamerassa, mutta tuossa lukee 94 Kenner ja siinä on. Joo. Nyam, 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 nyam.